Pingviini täyttää tänä vuonna 80 vuotta. Tänään TV:stä tuttu Aku Hirviniemi sekä YouTubesta tuttu somevaikuttaja Soikku ottavat mittaa pingviinin jäätelöaiheisessa synttärihaasteessa. Voittaja saa 2000 € lahjoitettavaksi valitsemalleen hyväntekeväisyyskohteelle. Mä olen syönyt todella suuria määriä jäätelöä ja katsellut samalla Stallonen ja Schwarzeneggerin tuotantoa tuolta 80-luvun alusta kasvattaakseni mun testosteronitasot huippuun. Mä uskon hyvään T:n tasapainoon. Mä oon etsinyt mun sisäistä rauhaa ja mä löysin sen vihdoinkin, kun mä kävelin tuolla metsikössä eläinten keskellä ja kuuntelin luonnon ääniä, niin sillä mä uskon, että mä voitan. Tehtävänä on rakentaa jäätelöstä ja esillä olevista lisukkeista pingviinin koti, joka on muuten Suomen Turengissa. Aikaa teillä on 80 sekuntia. Haasteen aikana teiltä kysytään kysymyksiä ja jos vastaatte väärin, saatte rangaistuksia. Ja aika alkaa nyt! Pumpi päälle. Aku, mitä yhteistä on pianistilla ja pingviinillä? Frakki. Oikein! Yes! Ja Soikku, mitä tapahtuu, kun pingviini istuu dekkarin päälle? En mä tiedä. Jännitys tiivistyy. Ilmalaput silmille. Opo, mutta en mä näe mitään enää. Tää ei oo enää hauskaa, kun mä en näe mitään. Ja mä yritän saada tätä mun valtatietä tänne, mutta tää on turenkilainen iglu. Aku, kuka on Suomen tunnetun rakastaja ja pakastaja? Rakastaja ja pakastaja. No eipä tiedä, kun Risto räppää sitä sen pakastaja Elvin. Se on pingviini! Sun täytyy lausua lyhyt rakkaus pingviinille. Oi pingviini! Nyt maistuis mehu, koska olet kuin Turengin rehu mun mielissäni ain. Jäätelöä syön mä vain. Eikö sulla aika hyvä? Soikku, mikä on pingviinin suosikkilaji? Hiihtäminen. Ei, jäätelöpallo tietenkin. Sun täytyy haukata Akun luomuksesta palan. Ei. Hyvä, että otat sieltä, koska muuten perustus tuhoutuu täysin täältä. Julkisivu ei saa tuhoutua. Aivan hyvä. Sitten vielä, Hei! Oikeesti ihan sika hieno. Satelliitit katolle. Ja aika! Aika hieno. Siis mulla on... Hieno tää koira. Onks tääkin jäätelöä? Äänestäkää tätä mun luomusta, koska tää on todella moderni ja tosi kivan näköinen ja kuvastaa paljon mua ja tosi pirteä. Ja täällä on vielä tällainen koira, koska tää kuvastaa tää koira sitä opaskoirakoulua, johon mä haluan lahjoittaa. Äänestäkää tätä mun luomusta, koska se on todella innovatiivinen ja vielä kun se on kasassa ja ennen kuin Soikku on kokonaan syönyt sen. No niin. Koska tää... Mä oon syönyt jonkun kokonaan. Älä höpötä siinä, kun mä kerron ihmisille, miksi sitä pitää äänestää. Äänestäkää sitä, koska se on parempi kuin Soikun juttu. Ja mun lahjoituskohde on Riihimäen nuorisoteatteri. Anna äänesi osoitteessa pingviini.fi.